lauantai huomenta. Nyt on vanhat ukot, 50 ja 10-vuotias, lähti miettimään miesaikaa mökille, niin katsotaan mitä me keksitään. Matkanjohtaja. Tosiaan niin Luikonlahdessa ollaan, Kumilahti on tää pikkuinen lahti mikä tässä on, ja tuossa on se meidän, se on saari, vaikka se onkin tuossa niinku periaatteessa kiinni mantereessa, niin on suokais tälle välissä, niin helpompi on tälle lentäjälle veneellä aina mennä tuonne sitten. Joo, päällikön pitää tietysti aina rantautua ensimmäiseksi. Matkanjohtajan nimihän on siis Laku, eli miesten kesken kaluu. No, perillä ollaan. Kalun kanssa. Näin. Tää on tämmönen simppeli mökki, mutta meille hyvinkin rakas paikka. Laku sanoo, että hänen pitää päästä tuota suppailemaan, niin ensimmäisenä aikaa se auto pitää olla hyvä tietysti varustetta eikä huonosti. Niin, näetäksä, tämmönen varustus meillä on sitten päällä. No, hyvä. Otetaan kokeilemaan. Tuolla. No niin, nyt lähdettiin kalun pyynnöstä suppailemaan. Rakas sukulaispoika Peetu opetti tämän Lakulle, niin pakko se oli lähteä meidänkin kokeilemaan. Aku. Siinä se on matkanjohtaja. Näin myös suppaillaan täällä Kumilahdella. No, miltä se nyt tuntuu täällä suppailla? Niin. Mitä pyysit? Ranta tosi. No lähden se tietenkin tekee suppailu, niin seuraavaksi grillataan. Samalla kun otellaan grilliä, niin totta kai se sauna pitää näin tolleen viimeisen asian. Mikäs tuo siitä pikkuhiljaa sitten nyt tuo? No niin, tässä grillataan tuommoista ja aika hyvä hiilus siihen taisi tulla. Ja autollissa voi sitten ottaa yhden oluen, taisi olla ihan vähän erikoisempi kuin kootseli. Laku hävisi taas jonnekin omille teille, mutta eiköhän se sieltä ilmoittu. No niin, grillassa on taitelaji ja pikkusen ne mustu, mutta jos kääntää sen näin. Niin, sehän näyttää ihan hyvältä. Niin, siinä on tzatzikit ja systeemit, niin näillä me mennään.
Joo, kokeillaan ilman tzatzikia. Joo, se oli se tzatziki, mikä oli siinä se paha. No niin. Nämä. Eli siis kävyt on jostain syystä lakulle aina huikea juttu, niin... Ei kumpeen. No, tässä jahtaisi vaikka päivän. Välillä sitten sataa. No niin. Sauna on lämmin. Tuo vielä valonsa aika, niin saunassa pitää lukki tietysti päivän lehti. Noin. Voimassahan se on käytävä, mutta nyt sotaa taas vettä sitten. No aika se haittaa, mutta oi oi oi. Kavi. Oi oi oi. Tämmöistä tää väriä. Ajattelin, että kaveri totta kai ei petäjä tulee mukaan, mutta ei. Mauris ei tule. En tule, kun vettä sattaa niin. Ja ihan oikein piekki. Noin. Joo, mutta tämmöstähän tää mökkeily meillä on. Lakun kanssa enempää ei viitsi kuvata. Perussettiä ja muuta kuin hyvää viikonloppua.